keisarin nimeen. Nelinpeli täällä teneen. Grimdarkissa tulevaisuudessa. Mm-hmm. Tai siis menneisyydessä, kun tämä video on 2018. Niin. Koska Grimdarkein täällä tulevaisuus. Grimdarkesti Mape ja Mika studiossa tänään. Kyllä. Videopeli maailmassa. Siitä synkimmistä. Eli Warhammer 40K-universumin pauloissa. Joka ehkä on monille tuttu joko Warhammer 40-tonnisena, tai Space Hulkina, tai Space Crusadina, tai mitä näitä ne on. Kohta Young Adult novelleina. Ja kyllä. Kaikkea tämmöistä muuta siis. Koska Games Workshop on tehnyt miniatyyrifiguuripelin, jonka lisenssin kuka tahansa saa, kun pyytää, että hei, saisin mä sen Warhammer-lisenssin. Joo, katso näin mennessä ulos. Pitäisiköhän pyytää? Kyllä, kannattaisi nelinpeli Warhammer. Olisiko siinä? Hei, nyt hei. Se on selkeä markkinarako tällainen. Voisi olla. Koska tänään ne mulkaisemme siis videopelin Warhammer 40K Space Hulk Deathwing Enhanced Edition. Joka on pienoinen tämmöinen suullinen. Jumalan pilkkaa. Kyllä. Mutta peli on ihan semmoinen semi-jumalan pilkka. Eli no, niin, no, mä oon kuullut, että tämä Enhanced Edition on jopa ehkä kind of sorta ish melkein tehnyt siitä semi-pelattavan. Mm. Kyllä. Eli mennään tähän valikkoon, mitä mä vihaan. Muutenkin tähän tämmöinen kaamea Excel-valikko, jossa kaikki on jotenkin tosi tämmöisenä käytettävyysasiantuntijana hirveä köpösiä. Mutta ei anta se häittää. Chapter 2 ja load game, koska tässä menee sitten 6 viikkoa latauksessa. Äänemäili. Niin. Joo. Tää tuli tosiaan about vuosi sitten ehkä PClle, vai peräti 2. Melkein on se varmaan melkein 2, niin kuin lähempänä. Hetki mennyt. Lähempänä 2 kuin 1, veikkaisin tai niin kuin muistelisin tälleen näin tältä istumalta. Joo. Eli PC-versio tuli kyllä ihan Deathwing nimellä, ja sitten tää Enhanced Edition tuli nyt ilmaisena PC-pätsinä, ja vihdoin myös Pleikka Neoselle konsoliversio, joka tässä Pleikka 4 Prolla mulkaistaan. Peli on siis hyvin perinteinen Space Hulk, tai siis Space Hulk-terminähän totta kai tarkoittaa sitä, että on tämmöinen jonkinlainen avaruusromu tai asteroidi tai joku relik leijuu jossain avaruudessa, ja sitten nämä vanhat kunnon Space Marine tai niin sanottu Terminaattorit lähtevät sinne tutkimaan, että what's the dealio, tai käsketään lähtemään sinne ja sitten selvitellään asiaa. Ei, tuolla oli ihmisiä ja nyt siellä ei enää kukaan vastaa. Mennään sitten tsiikaamaan. What the fuck just happened? Kyllä. Ja nyt ollaan nimenmukaista Deathwingin kyydissä, joka on tämmöinen iso Space Hulk. Ja tämä peli on, mä kiinnostin tätä aika paljon, koska tämä on aika harvinainen tapaus, että WHO-40K tehdään räiskintäpeli. Edellinen oli Pekka 3 aikaan tuli tämä nimensä mukainen Warhammer 40K Space Marine. Kyllä. Joka on tämmöinen third person Gears of War-ish räiskintä. Löytyy nelinpeliarkistosta. Tosi hyvä peli mielestäni. Playthrough. Semmoinen kunnon kahden A:n hyvä peli. Double A. Ja sillä oli hyviä Warhammer-meininkejä. Se tuli huonoon aikaan silloin, ja se hävisi siihen harmaaseen massaan, mutta näin jälkikäteen ajateltuna se oli ihan. Kyllä, ja virkistävä. Siinä ei ollut cover shooteria ollenkaan. Siinä vaan löytiin suoraan päin ja turpaa ja oikein meininki. Ja tästä tosiaan mä näin ensimmäisen pätkin joskus kauan aikaa sitten, ja olin sellainen hetkinen, nyt niin kuin FPS. Ja hyvät mässyt graffat näyttää olevan, ja ollaan vanha kunnon xenomorfeja tai gene stealereita vastassa. Ja saat meme stealers. Sä oot pienen, tiimin mukaan sinne ja mä oon samaa aikaisemminkin ollut FPS. No joku, no joo, ei Space Hulk-peliä tai muita ei lasketa tämmösiä muinaisia, mikä nää on, Eye of the Beholder-tyyppisiä. Why though? Niin just. Pitää olla hei. On sitä aikaisemminkin osattu. Just. Mukautakaa, että voisit harttaa glaria poistettuna. Joo. The meme-stiilis. Joo, kai yleensäkin Space Hulk on yleensä ollut, joka se niin tavallaan ensimmäisen persoonan tämmöinen tunnelijuttu, että mennään tämmöisiä, että se näkyy kartassa tämmöisiä ahtata käytäviä pitkin eteenpäin. Ja tiedät, että jokaisen nurkan takana on. Joo, 600 G-stealeria, ja sun selkään tulee toinen 600, jolloin sun pitää vähän niin kuin perussquadi liikkua selkä vasten, ja tosiaan ampua kaikki. Tää tosiaan, jos tykätään saman tien vaikka deploinin, näette vähän visuaali. Sulla on 3 hengen tiimi tässä. Täällä voi aina tulla tänne tukikohtaa vähän spekkaamaan sun hahmoa ja sun jeesaajia. Meitä tykkää sitä kunnon assault-kanoneista. Tässä on muutama erilainen assault-kanone, jota pelaan tokaa tehtävää nyt pelistä, niin
ei nyt sinänsä näytä hirveän pitkältä, enkä hirveän pitkällä myöskään pelannut, mutta nettipelissä pystyy myöskin valitteen sitten, että haluaako, että kaikki on lakattu heti lähtökohtaisesti, eli et pääsee kokeilemaan vähän kaikkia leluja. Samalle kaverille pystyy tosiaan spekkaamaan saman tien myöskin assaultgunnit tai plasmat tai meleet ja perusbolterit. Se pitää minusta unlockkaa tässä erikseen. Tietysti. Joo, sitten minulla on sitten Stormbolterit tai Bolterit, molemmille että ampuin sitä vähän tukitulta, ja sitten minulla täällä tosiaan tämä medikki esimerkiksi, tämä toinen tyyppi, niin siksi saa kyllä pystyä Powerfistin tilalle, jos haluaa. Mutta joo, tässä yksin pelissä pelataan aina tätä kirjastohoitajaa, eli perus librarian, ja sillä unlockkaan tuosta kamaa peli edetessä, ja tämmöisiä näitä Psy Powers, eli vähän niin kuin perusspellejä. Niin mulla kavereilla ei jostain hirveästi ole muuta virkaa. Nettipelissä pystyy myös pelaamaan onneksi kooppina, eli toisten tyyppien kanssa, jolloin pystyy huomattavasti vähän enemmän taktikoimaan, että mitä gearia tyypeillä on messissä. Which is nice. Kyllä. Jonkun verran näitä pelaajan tehtäviä randomeinin kanssa public-peleissä, niin se on ihan oikein hyvä meni kyllä, kun jengi osaa oikeasti vähän tehdäkin asioita erillään, kun näitä pitää vähän niin käskyttää koko ajan tekemään jotain. Se on tämmöinen pieni wheel täällä, että move to follow, defend, tai sitten heal. Ja toi pystyy hiilaan toi yksi tyyppi, niin valita, että kenet se hiilaa näistä kolmesta. Sitten mä katson jotain ovea, niin pystyy niin breach door ja hack turret ja sen tyyppisiä peruskomentoja, sitten pystyy myös antaa kontestikohtaisesti. Nice. Mutta joo, heti kun tämä peli alkoi, mä sanoin, että okei, on se niinku ihan oikein meininki ja just tämä hyvä, tämmöinen ahdistava skifi-viba. Tässä mun pelata lassakanalille, mulla on ihan perustainen minigun, joka vähän kestää lataa, sitten lähtee röpöttelemään minne sattuu. Asentatti on tämmöinen niinku, blokki ja melee, sitten voi hutkasta sieltä sitten kunnolla vielä. Sitten mulla tosiaan, tuo näkyy kolmio ympyrä ja molemmat yhdessä ne on näitä, just näitä spellejä. Ja sitten ja sitten touchpadin painamalla Psygatein pystyy avaamaan, se kestää vähän aikaa, jolloin se, mä pääsin taas tuikohtaan sitten hiilaa ja vaihtaa aseita esimerkiksi. Evakuoitua. Joo, mä voin käyttää tosiaan vaan kolme kertaa tehtävän aikana, joka on sitten semmoinen niinku riski, että saa enemmän pisteitä, sä et käytä kertaakaan sitä. Aivan. Ja souls. Tän takia tää minikuni on parhaassa. Joo. Mutta ei välttämättä frame ratein kannalta. Joo, kuten huomattessa se, niin mikä huomatti, niin tämä pyörii pleikkelee proolla, mutta tämä ei pyöri ihan hirveän jouhevasti. Ei 60 frameja nähnytkään. Ei ole, vaikka tämä on jopa sen se Enhanced Edition. Mikä on kyllä sinänsä mystinen, että tämä on kuitenkin niin kuin Unreal Engine 4:lla tehty silleen. Mutta ne teki muistaakseni silleen niin kuin kohtuutuore. Voin puhua taas ihan täyttä paskaa, mutta siis niin kuin kohtuutuore. Unreal Engine 4 peli silloin kun se tuli ja sitten ne oli vaan silleen, että tämä on liian vaikea optimoida ees PC:lle. PC:lläkin se oli niinku siis tää tunnettiin siitä, että tämä on hyvin huonosti optimoitu videopeli. Joo. Eikä ne kyllä niinku näköjään, no on se toimii. Kyllä. Se pyörii. Itse videogame, jossa pitää vähän hyväksyttiin noisia asioita sitten, että pienen indie-studion tekemä peli, että ei välttämättä ole mikään Naughty Dogi siellä koodaamassa, että vähän saattaa olla semmoista pientä. Reloading. Fovisettarit kyllä löytyy kyllä yllättäen aika harvinaista konsolipelistä. Voi säätää fovia, eli Field of View, jota kovalla sä näet tässä kartalla. Mulla on se Cyberpuolassa vielä tällä hetkellä. Se on konsolipelissä aina mukava yllätys, kun se valikosta löytyy. Kyllä sekin yleistyy nyt varmaan, kun porukka rupeaa käyttää sitä UE-tä, niin kuin Unreal Engine. Joo. Eiköhän sieltä yleisty. Fuikki. Ja just small control bursts. Se on kulla plasmakannan. Se on vaan konsolipeleissä vaan paska ruveta hirveästi vaihtelemaan sitä povia, että kun se on se aika pitkälti tiukasti optimoitu. Joo, sehän se on, sen takia se on optimoitu ja silleen, että tämä toimii tällä fovilla nyt, niin kuin me saadaan, nyt me ollaan optimoitu toimimaan tällä. Ja jos sä laajennat sitä itseksesi, niin tietysti vaikuttaa performanssiin, kun ei ole sitä niinku, ei ole sitä narua, mitä köyttä, mitä antaa sieltä sitten. Sehän se on. Pehkeästä. Tosiaan karttakuva, mä aina vähemmän painan touchpadia, koska kartta olisi pleikkaus touchpadi, joka tästä tarkoittaa sitä, että summon slipgate, ja se ei voi canceloida mitenkään, joka rasittaa mua, että goddammit, siinä se meni. Vain kun se hipasi sitä touchpadia, niin se oli siinä. Tämä tosiaan kartta näyttää niin tämmöisen kartan, mutta hetken nämä, mihin pitää mennä, mutta se ei välttämättä kerro, että onko se niin kuin suora reitti vai ei. Ja sitten nämä on tämmöisiä niin vihollisen tavallaan spawnauspointteja, joka vähän yrittää olla semmoinen Left 4 Dead-ish juttu, että sitten niin
jos niitä on välillä randomisti spawnaa, että noita, mä sanotaan xenomorfeja, mutta sitten tämä niinku... Onko se sitten se, että voi ehkä spawnaa? Joo, niin se on vähän sellainen, että mitä onko sitä mitään informaatioarvoa sitten kuitenkaan? Ei. Turret näkyy tuolla, turret pystyy häksäroimaan ja sitten tota, muuttamista avainpisteet. No yllätään näin, että tosikin toi, tämä valikko tosiaan tässä, next turret on kolmio. Kolmio. Nothing happens really. Sitten add custom objective, minä aukka tohon. Okei, okay, hyvä. Tuli siihen. Add custom objective. Joo, ei. Tämä on niin vähän tämmönen, että sit mä en osu siihen. Nyt siirrys. Nämä valikot on vähän raskaat kyllä välillä. That quality. Kyllä. Sitten näkyy tosiaan datalogit ja muut. Näet kaikki randomit huudot siellä, mitä joo. Noin välillä. Sitten tämmönen scan. Nyt turretti ilmeisesti tuohon noin toinen se vaihtoehto turretille, että hack, disable, destroy. Hack, destroy. Helvetin muosilla on viiveellä. Joo. Sitten tosiaan pitää antaa tätä tähtäismoodin päälle, että highlighttaa biolosta, joka on vähän cheapi tapa tehdä sen. Varsinkin sitä, mä äsken kattelin, kun sä ryyppelit oikeesti tuolta niinku toisesta päästä kenttää. Porukkaa vaan niinku puoliaikalla. Tuntunut missään. Joo. Mikä on tämä AG-laage bullshit? Pitäis Space Lukessa olla tämmösiä isoja aukioita. By shooting it a bunch. Kyllä. Fix bayonets, boys! Sekun pääs tonne alas nyt itse asiassa. Mä täältä ehkä mä taisin tehdä. Niin kuin toi näyttää vaan, toi kartta näyttää sen vaan tommosen layoutin periaatteessa. Sen näyttää, sulle ei sanoa korkeustasoja ollenkaan tossa. Siellä on tommosia niinku, muista, on jotain niinku porraskäytäviä näkyy nee, semmosia. Niin, mutta on se vähän tosi vaikee koittaa hahmottaa tota niinku etukäteen. Sit vasta sä oot niinku oikeesti paikan päällä. Mä en tiedä, että okei, we're good. Jos korostelee vähän aikaa ilman tuota zoomia, niin näkeekin jo. tuossa on toi peruskartta ja noin sektorit tolleen niinku välähtelee niin kunnon semmoista niinku old school spacebook-meeninkiä, mutta siis niinku ei tää nyt hirveen uhkaavalta vaikuta varsinaisesti nää. Please heal me. Koska nämä on niin isoja näitä vanhat kuin tervetturit, niin noita perustyyppien päältä pystyy juokseenkin ihan suoraan. Kai ihan hauska kreature. Varmaan perus Space Marine jotain lähempänä 3 metriä. Joo. Keep on trucking. Niin se pitää ollakin. Siinä pitää, niin Terminaattorit pitää olla sitä massaa kyllä. Niin. Kyllä. Jesus Christ, what the chance? We are leaving. Kelaa kun oikeesti jopa niinku siis tuo näyttää siistiltä, tuo niinku art style ja niinku tämmönen muuten tuo näyttää kyllä ihan helvetin siistiltä. Mut sit tois nimenomaan toi, kun toi frame rate tippuu silleen niinku saman tien, kun oikeesti jotain siistiä rupee tapahtumaan. Niin. Joo, sillä on vähän iso toive, että tää vasta Blackout Pro-versio pyörisi niinku sulavasti, mutta... Joo, se on niinku lukittu johonkin. Se olisi vaikka lukittu 30, niin sekin helpottaa. Tietysti niinku herran vuonna 2018, niin... Oh baby, what is you doing? Mutta sekin olisi niinku parempi sentään. Tämmönen hot your body, että toi hyppii koko aika ihan missä sattuu. Me yhdessä vaiheessa harkittiin, että tässä koopilla vetää streamista Death Wingia. Sitä PC-versiota. Se oli ennen tätä Enhanced Editionia vielä. Silloin vaan kaikki oli muistissa, silloin oli jotain, se oli jotain 30 luokkaa maksa. Ja kaikki oli vaan silleen, mä 30 on valmis maksaa tästä näin. No. Ei tää nytkään kallis oo. Tässä konsoliversiokin olla 39 tai jotain. Niin. Joo. Kakkostierin video. Mut niinku se ei.
kyllä. Niin. Ei tätä voi suositella leikalla kyllä. Joo, mä voisin suositella ainoastaan hardcore 40K-faneille, koska tässä on kuitenkin oikein 40K-meininki. Sitten pitää vaan hyväksyä se tää Köponin FPS sit kuitenkin. Taispa saakin kautta. Sonic Launch. Tehtiin just tämmönen, että et voi ihan keskikaiken taistelun tiimelyksessä lähteä tietysti tänne hiilailemaan ja vaihtelee. Kyllä siinä olisi mitään järkeä. Sillä vähän jotain toista rakkoa käteen perustetaan. Mä laitan sen tässä kohtaa, kun toista on polttere. Antaa jo kakkonen, joo se on ihan jees. Sitten oli toinen polkka toi sword. Nice. Yes. Nyt mulla on niinku tosiaan kaksi eri asetta, kun mulla on tosiaan joko niinku varustaa tämän lyönnin. Tai sitten olikohan se, että muistelen tässä kontrolleja. Komboja. Eikö niin, pystytkö sitä nyt blokkaamaan sitä miekalla ollenkaan? Ja librarian redan pattereja. Mm. Mitä ei varmasti blokkaan tälläkään miekalla muistoksesi, mutta anyways. Niin mitä sä meinas blokata jotain luoteja sille vaan niinku? Niin. Manly. Blocking them bullets. Ei niin mitään jedejä oo, hei. Sitten mulla tuli tosiaan tehtävä seuraavat objektiit, eli destroy the nest, ja on useampikin täällä, että sitten taas edelleen vähän pitää niinku selvittää sitä reittiä, että mistä mihin mun pitäisi mennä, ja niin, mikä on vapaa valinta sinänsä, niinku, että niinku monta reittiä näyttäisi olevan. Joo, yleensä onkin tässä aika tämmöisiä monipuolisia objektiiveja, että saa vapaasti suorittaa, että peli ei sitä niinku rajaa sen tarkemmin, että saa suorittaa. Ärsyttävää, että juokseminen pitää pohjoisvasen tatti koko ajan. Sitten mä olen kyllä tuolla, ääni kuuluu vaan tänään. Panikoimaa. Ja kyllä tuollainen sininen palkki tuolla mun hahmon oikeassa laidassa, mikä on sitä stamina. Eli ei pysty myöskään ihan loputtomasti munaravia vetämään. So spooky. Jos on se, pienemmät ovet, mikä aikaisemminkin vedi läpi yhdestä, niin se pystyy valitteen, että avaako sen ihan sivistyneesti vai ja pistääkö sen sitten sen jälkeen kiinni tullessaan tai pistääkö sen, onko se pitänyt well done niin kiinni ne ovet, niin kuin, mikä on suomeksi hitsata ovet jumiin. Niin, se kuuluu myös perus tommoseen niin spacewalk meininkiin kyllä, että ei sektorit niin hoidetaan, niin kuin, siis tyhjennetään sektorit ja sitten niin kuin perästä vielä hitsataan ne kiinni, koska Terminaattorit ei mene taaksepäin. Ja toiseksi se, että niinku siis koetaan välttää just sillä, että kukaan muukaan ei pääse. Joo, ei pääse kiertää selustaan. Palinaamat sitten selustaan puukottaa, niin toinen on siitäkin vedestä vaan, että joo, nyrkillä vaan läpi sitten. Ja Pitäisi olla niinku huomattavasti vaikeampaa, mitä tää nyt näyttää, mutta no tää on vaikeusaste. Joo, ja tää on aika suht helppo tehty, mutta kyllä se ikävä tulee äiteen jossain kohtaa, kun toi hiilaus tulla medikillä on rajallinen, se pystyy muista 3-4 kertaa hiilaamaan. Jeez. Ja tää oma hahmo ei sitä oikeastaan muuta voi tehdä, kun lähtee sitten karkuun sinne avaruuteen. Ja sit se on niinku, sulla ei hirveesti enää oo mitään vaihtoehtoja saada mistään lisää noita hiilausmedikittejä tai just tämmöstä niinku apuvoimia, että ja sit jos kaveri kuolee, niin sitä ei pysty revivaivaan, ellei me taas sinne Psygatelle. Niin vaan, että saa se Psygatestäkään hommattuu mitään niinku lisää hiiliä tai mitään tämmöstä. No mun mielestä siinä kohtaa se lataa kyllä noi hiilauscharget uudestaan. Sitten varmasti pitää just nimenomaan koittaa opetella sitten noin niinku just, tai koittaa saada silleen rajattua. Joo. Meillä on tän verran, niinku siis se jotenkin niinku kuuluu vähän siihen niin Spacewalk-menikin. Meillä on rajattu määrä materiaalia ja tälleen näin. Ja kyllä. Nyt meidän pitää sitten niin jäsennöidä tämä tehtävä sen mukaan. Ja otetaanko vielä riskiä, mennään tästä tuo yksi sektori vielä eteenpäin, tuo tyhjennetään. Ja ehkä loppuu hiilit kesken ja kaikki menee päin persettä, vaikka muuten on mennyt siis tosi hyvin. Kyllä. Tehtävä. Nyt pistetään ekan haivin mäsäksi. Hiilasin tuon toisen kaverin, niin sitten pitää vähän käskyttää, että tosiaan tässä ei minkäänlaista
auto heal juttua ole, että no, tota, ei ole hirveän älykkäitä noi tiimikaverit, että ne osais niinku tilannetajua vähän haistella ja olla silleen, että hetkinen tota, mä oon näin lähellä kuolemaa, niin. Koska jonkun tehdä asialle jotain. Niin, please. Tai hiilaa itse esimerkiksi, niin. Se on kuolemassa. No. Jää parempi. Joo. Ei ne, kunniakkaasti kyllä. Taistelee viimeiseen veripisaraan asti. Kirjaston täti ei käskenyt mua niin. Hiilaamaan, niin sitten ei hiilata. Joo. Menee ja. Läpi kyllä. Niin just. Mutta ehkä sekin on ajateltu, että pelaaja saa päättää sitä, tarviiko hiilaa vai ei. Tässä on sellainen pienempi ovi, niin tämä pystyy muistaa tehdä avaa. Tässä voin... Mä taas itekään tekee niitä, musta ei pysty rakkaan läpi siitä. Niin. Open, close, open and go, destroy, door, lock, unlock. Destroy. Destroy. Fuck you! Mä menin sitä plonk. Mä olin missä kaverit menee, mutta se olikin jo heti vieressä. Ei se mitään. Missile launcher. Toi on niinku aina yhä, toinen se niinku jeesalainen kaveri, että sanoo, että missile launcher detected tai jotain. Koska ne on niinku yleensä ne tämän... suurimmat riskit. Joo. Niinku, joo. Varmaan aika melkein one-shotti. Ei nyt ihan one-shotteja, mutta ne tekee niinku suurempia riskejä kuin tommoset. Ne tekee niinku huomattavasti vahinkoa. Niin. Ne on semmosia, mikä pitää oikeasti olla vähän hereillä, että mistä se tulee ja missä se on. Ja... Se pitäisi olla one-shotteja. Ehkä jossain super hard vaikeustasolla voi olla, mutta sillä bumpimodella kun pelaa nyt, niin ei ihan niin iso riski, mutta jos se isommat plasmakanonit ja tulee tämmöinen paikka, missä vaan tulee paskaa joka suunnasta, niin se rupeaa kyllä toi oikealla näkyvä armori huutamaan sitten leipää. Tuossakin on ihan hyvin ottanut hittiä kyllä. Center mass ottanut jo hyvin hittiä. Toikin vähän, että oikeesti näe yhtään mitään niinku tosta sitten. Vaan suikit sinne päin, missä näkyy keltaista. Kela on siis just niinku tämmöstä Space Hulk-meeninkiä, mut sit silleen niinku uuden Doomin tyyliin. Se pitäis oikeesti ID:lle. ID pitäis saa vetää tää niinku tota lisenssi. ID:lle Warhammer-lisenssi. Joku kunnon Space Hulk-peli ID:ltä. Se olisi kyllä kova. Siinä olisi, niin kun mietit sitä niin kun, tota, plasman ja ruumiin palojen määrää siinä. Ja... Tai Machine Games, jos Bethesda ei ole pelannut studioa. Niin, kova. Käykäämis kyllä. Se olisi hankala, koska nämä useimmat tota, Warhammer 40K-pelit on aika pieniä studioiden tekemiä. Se, se Relikin tekemä The Space Marine oli niin kun paras tämmönen, oikein, niin kun yritys tehdä tämmönen kunnon tota, kalliimman tason räiskintä. Isolla budjetilla. Niin. No, mikä ne on mahdollista? Verrattuna. Tai sitten niinku suurin varmaan mitä niin tai niinku paras esimerkki mitä noista Warhammer peleistä löytyy, niin on sitten enemmän sitä RTS. Kyllä, joo, sehän on tosiaan missä muista Warhammer pelit onkin parhaimmillaan edustettuna on yllättäen ne mihin se on lähtenyt, eli real time tai vuoropohjainen strategia peli. Mutta sitten niinku toivoisin tämmöisiä niinku räiskipelejä. Ei tarvi olla niinku mikään tota, mikään nopeatempoinen peli, mutta siis semmoinen kuitenkin, että se olisi just hyvin tehty ja tasapainoinen ja hyvät graffat ja hyvää meininkiä, niin... Tässä niin, potentiaali on olemassa tässä näin, mutta kyllä. Se on selkeästi niin kuin siis toteutus jätetty vähän niin kuin puoleen väliin. Kyllä. Tästä tapauksessa, että... Ehkä ne vaan skilliste sit loppunut kesken jossain kohtaa, ettei nyt ihan... Miten ne kaverit kuulee? Mitä helvettiä tässä tapahtuu? En huomannut kyllä itse, mitä tapahtuu tässä. Kuoliko ne? Joo, kuoli mulle. Okay. Se on jotain itsemurhapommittajan tai jotain. Sai gate. Se on aika kumman nauraskiin tullessa. Niin just. Yks kerrallaan apumiselle tuolla. Mä menin siis tiputti siellä, kato. One shot at a time, niin kaverit kuoli. No sun nyt niinku uudet kaverit vai onko ne samat kaverit? Joo, ne samat kaverit. Kyllä mä palaan tuolla mun hyvät valittuna shotgun, niin... Yes, very good. Se näyttää aika pitkälti hoitamaan ihan samaa asiaa, niin kuin onko sulla boltteri vai assault gunna, niin molemmilla sä voit ihan yhtä niin kuin siis kaukaa snaippailla porukkaa, niin sä oot silleen, että otat 60 panoksen lippaa, vaan semmoinen 400 panoksen lippaa. Joo, mutta tosiaan se osaa tota toista asetta käteen, eli toi tää minigunin vie. Tarvii se toista asetta tossa vaiheessa. Kun... No se riippuu sitten ihan pelityylistä ja totta kai näistä, että mitä haluaa. Mega ruisku tossa noin. Joo. Pelityylistä riippuen ja sitten, että mitä, jos joku haluaa plasmakanonia ja sitten kun
Tässä on myös sellaisia, niin kuin, sellaisia kaikkia erilaisia. Vasara käteen vai? Mm, vasara esimerkiksi justiinsa, ja, tai se miakka. Ja... Chainswordia. Sinne tota... purgeamaan. Joo, tai sitten liekeheitin ja muut. Tässä on muutama granaateheitin ja... Mitähän muuta, tässä oli asti tyyppejä, vaan näyttäisi multiterivalikon puolella vielä niitä, niin... On ihan hyvin. Toivottavasti liekin heittimessä on niinku oikeesti tota, jonkinnäköistä friendly firea ja sun muuta, että sun pitää vähän jopa niinku jumplii sen kanssa tekemistä, eikä se ole vaan silleen, että niinku kaikki vaan juoksee siihen tulivanaan siellä. Ja... Kyllä se mun mielestä oli se tulivanaa. Sitä pitäisi nimenomaan niinku just joutuu käyttämään strategisesti. Ja... Mm. Ja plus toinen, että onko se semmoinen niinku tota, propaani systeemi, missä on vaan semmoinen pieni tulihomma siinä, vaan onko se niinku oikeesti kunnon naftaa tulessa. Se on hyvin suuri ero. Se oli mun mielestä vähän multiplayerin puolella kokeiluna, eikö semmonen mitään sanomaton liekkeri kyllä. Valitettavasti. Joo. Itse tykkään sanoa chain gunista eniten, mitä tässä tarjota näissä niinku oikein. Ei kuule, tuli tänne vaan tuhoon teidän pesän. Älkää nyt olko noin hiilenä aiheesta. Tässäkin huomaa, että ei oikein näe, että mikä on elossa vaan vihollista ja mikä on kuollutta, niin yllättäen tää ottaa, mikä vaan näkyy valkoista, niin paina nappipohjaa, niin se kuolee kohta. Mä en tiedä, olisiko löytyisikö tätä Codex Astartesista tätä sun strategiaa täällä. Mä et juosta vaan keskelle tuota tommoista isoa huonetta ja sitä alkaa pyöriä ympyrää sen. Facebook says this is bad. Heal please. Sä oot toinen kaveri kuoli. Tää on healer justi. Mä ei mua se kiinnosta. Heala itses kanssa. Mission accomplished. Vähän hetken pahalta, mutta ei se mitään. Honor kills. Headshot millekin. Se on hyvä, että se laskee headshottejakin tossa noin. Niin tossa kaikki se kaapuu. Tos niin. Joo. Periaatteessa panna nappi pohjaan ja sen jälkeen vaan trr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 
saa näystä tätä siistiä lore-lorea, mutta tuossa relikeas on musiikki. Place the data transmitter. En ehkä ole muistaakseni löytänyt. En ole kyllä etsinytkään sillä lailla, että nämä on muistaakseni siitä löydettäviä arkkuja tai muuta. Yleensä piilossa on varmasti sellaisia niin hajottavia seinejä, että pitää ottaa jotain ylettävä seinää, niin sitten se hajoaa takana ja sitten bonusjuttuja. En ole kyllä lukenut tosiaan mitään hot tips from the internets. Varmasti löytyy joku kartta, että tänne tonne ja tonne, mutta ei tullut vastaan sillä vielä satunnaisesti. Se olisi vaan siisti nähdä just kanssa, niin kuin kuinka paljon on jaksanut laittaa sitä kaikkea lorea, kaikkea tämmöistä muuta settiä sinne. Sitten niin kuin... Kato, heavy flamer. Hyvä. Fantastic. Tämä. Kyllä toi sentään niin kuin jopa vähän vaikuttaa siltä, että siinä on oikeasti niin kuin jotain jonkinnäköistä nestettä. Joo, ja se jää vähän palaan kuitenkin, että siinä on vähän sentään minkin. Eikä niin se ilmoitu varmasti piti katsoa, onko se tätä kivaa melee juttua, mutta pääsin vielä takaisin. Mutta nyt tämä, niin kuin, tämä mission oli accomplished, mutta mä saan heti uuden mission. Tämä on kuitenkin tämä sama chapter 2, missä mä nyt oon. Niin nämä on yllättävänkin raskaita tai pitkiä tehtäviä välillä, että ei ole ihan semmoinen heittämällä, että sun pitää tosiaan katsoa, mulla ei nyt yhtään psykeetti jäljellä, nämä kaverit on vähän ollut heikossa hapessa ja me menettäisi vähän kaiken näköistä, että ihan niinku on mennyt niin, silleen. Niin sen pitää mennäkin siis, niinku, ei se mitkään tämmöistä operaatioita ei voi olla semmosia niinku cakewalkeja, että niinku. Joo. Ja yleensä se niinku vielä pitäisi alkaa just nimenomaan siitä, että he menkää tsiikaamaan, mitä vittua tuolla on niinku tapahtuu. Ja sitten kun pääset paikan päälle toteamaan, että hei, nyt kävi näin, niin sen jälkeen sitten vasta alkaa silleen, että mitä me oikeasti tehdään. As it should be. Ja siinä vaiheessa on joku puolet tiimistä kuollut jo. Kyllä. Niin eteenpäin. Pitää vaan kunnialla vetää loppuun asti se clusterpakki sitten. Tai jos se ei kunnolla loppuun asti, niin saa vaan kuitenkin kuolla. Kunnolla. Lord Emperor. Näitä hirveästi friendly fireja on kyllä aika noitten kanssa. Joo, sen saa. Isit relikki. Ei tällä relikki, tää on logia ja lorea löytyy sit täältä kaiken maailman automaatit täynnä. Selkeesti ennen Cadian kaatumista näyttää.
En muista mennä aikauteen tähän sijoittuu, mutta... Mutta joo, ehkä tää tehtävä kannattaa, että tähän tää on tosiaan aika... Kunnialliseen loppuun asti. Näyttää liekkärästä vielä senkään vertaa, kun tätä käyttää, että missä tapahtuu mitä. Voit zoomata liekin heti. Jee. Totta kai. Nice. Se ei hirveästi auta mitään, mutta onpa nyt se kuitenkin. Mistä se on mitään tehtävää tässä? Sparring, goddammit. Silleen kuitenkin näyttää noin vihollisten niinku... Tosiaan highlight, että jos tullaan kaukanassa viholliseen, sä voit kuitenkin scoppailla tuolla sitten sinne. Siis cheatata. Niin, vaikka kuulot ei lennä sinne asti, niin silti sen verran auttaa. Hyvin sä vedät. Mä haluan vain aina katastrofaalisen lopun tälle näin. Tää ei voi loppu hyvin tää video. Ei se mitään. Make it end in a blaze of glory. Eikö ollut hieno glory? Ei! Kaikkea muuta kuin vittu glory osteet. You are dead. That's what happens in the cold dead space. Sitten me ladataan takas päävalikkoon. 6 viikkoa. Pip out. Please end this misery. Tosiaan Special Missions on tommonen vähän niinku sama läpäisystehtävistä, voit pelata ne uudestaan. Se on jonkun verran random generoinnit tehtäviä, joka on ihan kiva lisä siihen, jos se on niinku... Jos joku haluaa pelata sen normi single playerin läpi vielä enemmänkin sitten. Niin. Ainakin löytyy sellaista grindattavaa. Ja sitten grindattavaa löytyy myös näitä armor customization, lähinnä värivaihtoehtoja ja pieniä tommosia boosteja, jotka saat sitten siihen multiplayeria. Joo. Ja sitten täällä on enemmän sitten tämmöinen assault medikki tactical. Tää oli tosiaan tuli lisänä tähän Enhanced Editionilla tää Interrogator Chaplain hahmoluokka. Ja sitten näillä kaikilla on tosiaan vähän niin eri, mitä se pystyy kantaan. Että kyllä kaiken niin mitään uniikkia, onko sitä ehkä joku melejä saattaa olla uniikki, mutta sitten muuten aika perus, joku versio Bolterista, joku versio Flamerista. Täällä on toinen Flameri. Kyllä se lataa vähän tekstuuria hitaasti, mutta ei se mitään. Ja sitä heavy weapons, joka on mun suosikki, niin plasman tai sitten tämmöisen redemption version Bolterista, assault cannonin tai sitten tämmöisen heavy assault cannonin, joka ampuu huomattavasti hitaammin, mutta kovempaa kuulaa. Ja sitten tämä Spear of Caliban, joka on, onko tämä nyt granateitin vai liekkeriä, en muista, kun ne on ihan loressa sisässä. Semmoinen räjähtäviin asioiden eteenpäin laukaisia. Joo, ja saa siihenkin kaikenlaista väriä ja pikkukilkettä lisää. Sitten saa laittaa punapisteen. Niin kuin tämmöinen hyvin miehinen pieni punapiste päälle. Nyt mä vaan näen sieluni silmin kuin joku Terminaattori. Siis silleen, niin, olkapäätä vasten. Mulla toi punapiste, toi ei kokki tässä näin. Joo. Fuck this. Joo. Joo. Olkohan täällä mitään muuta, mitä tarvitsisi pelistä näyttää. Löytyykö multiplayerista pelaajia? Sale löytyy. Onko siellä enemmän vai vähemmän kuin Lawbreakers sillä hetkellä? No Imperium server. No, Jesus fucking Christ. Täällä pojat pelaamassa. Muille pojat jakaa. Tyttäret pelaamassa, kyllä. Miten Codex Rules eroo ei Codex Rulesista? Codex Rules on just tätä, onko kaikki takamat käytettävissä vai vaan ne, mitkä sä oot unlokannut? Codex Rules muistaa, että kaikki on saatavilla, koska ei sitä niinku tarvitse rajata sen erityisemmin. No se kiva aloittaa niinku alusta ja silleen, niinku, jos sieltä mitenkään toimii tässä. Niinku. Let's join box game. Please don't. Voidaan tässä vaikka lopettaa tämä. Please end this misery. Ending of the misery. Ja sit sä pilaat niitä peliä sillä, että sä menet silleen ja sit oot silleen. Hello, mä tulin tänne todennäköisesti nostamaan vihollisten niinku kestävyyttä sun muuta ja kyllä. Sit sä reisikuittaat siitä. Kyllä. Muistakaa syyttää, #blamemape. Mutta joo, kuten sanoin, suosittelen peliä
ehkä vain Warhammer 40K fanaatikoille. PC-puolella, jos on hyvää rautaa, niin enemmänkin peli-iloa saa kaivettua sitten siitä Rebretin ja kontrollien puolesta, mutta kyllä tämäkin tosiaan toimii. Meikkaan, että Steam Summer Sales tulee viimeisesti tarjoukseen, niin pitää ehkä harkita sitten. Niin. Ehkä Extremeen. Ja tämä on kuitenkin ihan hyvää Warhammer 40K-aikaa siinä mielessä, että me saatiin nyt tämä. Ja sitten on sehän toi Inquisitor Marcher, tämmöinen Diablo, loot and shooting, meleeing, isometrempi kuvakulma, niin Diablo. Sen tyyppinen on tulossa nyt tässä ihan kanssa näillä läppäimillä PClle ja konsoleille, vähänkin pleikkarille. Toinen kanssa, mikä kiinnostaa, että teemme varmasti sitäkin mulkaisun, koska Warhammer 40K kiinnostaa. No ei niitä liikaa ole, niitä pelejä nykyään. Niin. Pitää repiä se ilo niin kuin sieltä, missä löytyy. Joo, ja pelejä on totta kai on historian sivu, vasta GOGista kannattaa katsoa, että GOGista Good Old Games löytyy paljon tosiaan näitä vanhemman koulukunnan pelejä ihan saatavalla hyvään hintaan. Enemmän tai totta kai... Sega Saturnille. Tai Sega Saturnille. Se edellinen ihan pelkkä Space Hulkille nimetty peli, mikä tuli plekkarille ja vitoille ja kaikille, niin sitä mä en oikein ollut ihan vakuuttunut, että se ei oikein myöskään ihan toimittanut kaikkia, mitä oli tilattu. Mutta kuten sanoin, tämmöiset toimintapelit, niitä on vähemmän, niin niitä toivoisiko lisää. Kiikatkaa tätä manuaalia. Muistatko se, kun peleistä tuli vielä manuaaleja mukana? Just. Nyt ne saa vaan jossain Collectors Editionin mukana. Lame! Niin on myös tää video. Tää on mennyt näin pitkälle. Kyllä. Please end this misery. Mä haluaisin vaan käydä tällä... Make the pain stop. Mä olisin halunnut näyttää tää asen vaikka, noni. Asevalikkoa. Koska tässä tosiaan, kun jos pelaa netistä, niin saa valita tosiaan nämä ihan klassit täältä. Ja sieltä saa sitten pistettyä tosiaan Hellfirea ja Spear of Calibania ja muuta kivaa kamaa päälle. Thunderhammer. Sieltä saataisiin. Näissä on vähän enemmän sitä vaihtoehtoa, mitä tehdä ja miten haluaa sitten videopeliä pelata. Mutta... Tämä oli nelipelin Deathwing-mulkaisu. Katsotaan, ei nyt sitä Inquisitor Martyria ihan seuraavaksi, mutta sitten kun sieltä kilahtaa paikalle, niin palaamme kyllä siihen. Näin on. Tämä on Mope, mä oon Mika. Tuo oli nelipeli. Tämä oli jumalanpilkkaa. Moi. Peace out, nerds.